Mun nimeni on Teino ja tervetuloa My Summer Carin pariin. Niin... Meidän pitäisi olla Teimon kaupalla, mä en oo ihan varma. Ollaan jo me Teimon kaupalla, mutta luultavasti ollaan Teimon kaupalla. Ainakin pitäisi olla Teimon kaupalla, siis ainakin pitäisi, mutta saas nyt nähdä, ollaanko siellä. Homman nimi, joo, me ollaan Teimon kaupalla, Teimosta tuota tuleekin. Se ei taaskaan tiedä, että mä oon tällä sisällä, vaikka se näkee mut. Katsokaa, se seuraa mua. Mut se ei tiedä, että onko mä täällä oikeasti. Sillä ei ole mitään hajoa, koska sitten vasta kun mä menen tänne, niin se toivottaa mut tervetulleeksi. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Teimolla on jonkin sortin mielentilahäiriö. Hei, missä sija se on? Se on tuossa. Selvä. No niin, tattista tämänkertaisesta. Se on ihan jumissa. Nyt mä tulin sisälle, niin tattista tämänkertaisesta. Ei patje, Teimolla ei vahvasti mene. Elikkä me tarvitaan hihna. Me tarvimme 3 pönttöä näitä. Me tarvimme jäähdytinnestä. Me tarvitsemme moottoriöljyä. Sitten me tarvitsemme tuon väristä spreimaalia. Sitten me otamme moottoriin teräköistä punalohko. Moottorin tuota ja tuota väriä. Ehkä näillä mennään. Sitten me tarvitaan uusi akku, suoratin, sparkbluksit ja sitten ne saatanan hyttyysmyrkyt. Mä ostan nyt ainakin 3 purkkia vittu, jotta mä kuole sinne taas, minne mä olin menossa. 1 bergase, potato chipsi ja 1 pussi, kaikki makkarat ja sitten lasku. Oikeesti kosika! 1800! Ja katsokaapas, nyt se varmasti huutaa, että tervetuloa Teimon kauppaan, kun mä menen tosta ovesta. Katos päivä, no mitäpä laittaa? Vittu tää toveri jumittaa! Ja nyt se kun mä menen sisälle, niin sanoo, että kiitoksia. Joo, nähdään tuo. Ai vittu tyhmä! Mitäs se nyt sanoo? Se ei puhu mulle enää. Se tajus itsekin, että hän on vähän pihalla tästä maailmasta. Damn you, Teimo boy! Di-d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 i, Ainio röökit unohtui. What? Tääkään mun ottaa vielä toinenkin pari moskiittospreitä tuosta kans, niin on sitten kivempi räjäyttää toi kassi, koska täällä kassissa on kaikkea muutakin, saatana, niin mä nyt sen räjäytän siellä, kun mä menen renkaita hakemaan, ne palaa pinna saman tien. Pissatakin pitäis. Pannaan tää tonne sisälle, mutta tää kuitenkin vetää tupakkaa pianne. Hei, passe kusivehe piiloon nyt. Mennään kusemaan Teimon lestalle. Kustaa Teimon polkupyörä. Noin! Ai saatana, tää on hyvä. Noin, teippa sitä ei tiedä mitään, että sillä on kusinen lesta. Sitten lähdetään helvettiin täältä. No niin, sitten lähdetään kohti sitä helvetin persettä. Elikkä sitä kuolonloukkua, minkä nyt kuoltu jo muutaman kerran, niin sinne radio päälle. Täällä on katsoa nyt, ettei tää radiosäädössä taas tapahdu semmosia yllättäviä liikkeitä niinku viimeksi. Vähän mentiin katolleeseen ja kyljelleeseen ja vähän... Jätetään täysillä vaan, että räpylästä pysyy koirankarvoja suussa, saatana. Ei oo P-karvoja, kun koirankarvoja. Joo, onhan tässä vissiin enemmänkin vaihteita kuin 2. Mennään tuosta 3 sisälle. Saisinkaan me hinattua Fleetarelle samalla tällä hiasella sen
yhden autoromun, joka on tässä, niin saisi sitä hyväiset hyffet, koska sitä teippasen antaa kuitenkin tämän näin. Viisas koira. En tiedä. Saiskaa tämän täältä hinattua. Viisas. Jos tälle komensi, että istu, niin tämähän sitten istutui yllyttääkseen omistajiaan. Mä vähän epäilen, ettei hiase välttämättä jaksa tätä kyllä. Pyysi, niin sitäkin se osasi tarjota. Ja taas sai mahtarata jopa maahan se... Olkaa nyt hiljaa siinä, saatana! Onpas siinä viisas piski, ihmetellä. Onpas siinä viisas piski tosiaan. Mutta annapas sille koiralle eteen paperin. Ei nyt ovi! Katotaanpas nyt, missäs täällä on Towing Hook tuolta. Tää ei syletty tonne hiaseen asti. Kato, kyllä se yletty. Hehei! Noni. Pitikö nyt koiria nyt tulla tuohon tappelemaan, kun tässä yksi yrittää pelata? Vittu mä sanon! No niin, vyö kiinni ja menoksi. Tuu nyt sieltä. Joo, ei tää. Pitää olla paskarekka tai joku muu. Häh! En liikahtanut senttiäkään. Voi köhkö! Remove towing hook. No niin, nyt lähdetään sinne. Niin joo, mutta ei täällä ole fleetarikaan, ei ole perkulees varmaan auki. Pahus soikohan. Kaikki vähän vastustaa nyt tällä viikolla, kun peliä rupesi pelaamaan. No oikeastaan se ei tehty ihan kauhean pahasti on mennyt satsumaan. Siellä itse asiassa se on melkein jopa kasassa ja sillä lailla, jotta asiat on loppujen lopuksi ihan hyvin. Mä sen nimittäin kävin kasaamassa nyt sitten ihan ilman teitä tai no ei se nyt ihan täysin kasassa on moottoria, sinne pitää vähän istuttaa sekä sitten sähköjä laittaa, mutta sähkökin mä laitan sillä editorilla. Vaikka ne sähköjen laittamiset, nehän on periaatteessa helpot ja niitähän, mä muistan, voiko niitä edes saada väärin niitä sähköjä todellisuudessa, mutta se, että mä en jaksa etsiä sillä johtonipulla niitä liittimiä, koska se on ihan paska, totta puhutaan, se on niinku tehty hankalaksi. Johonkin sinne niinku miettii sinne koetaulunkin sisälle, kun se koetaulu on siinä tavallaan se paikallaansa. Niin kauheen hankala laittaa niitä kaikkia johtoja sieltä, kun ei näe mihinkä laittaa. Ja pitää vain etsiä, että tulo se väkänen tuohon ruutuun, jotta joo tuo. Niin. Ei se nyt oikein oo. Mut mä vähän epäilen, että Fleetari on varmaan lyönyt kioskinsa kiinni. Jotta Fleetari tää varmastikin... Tää vähän miettiä nyt, mitä tässä tekee. Tai että kuinka tekee. Jotta tekeekö Fleetarille savet ja... Oi. Läsä tuosta. Aasta nuo. Nyt sitten vittu semmosena viidakonykänä tänne tupihiiottei tosikaan. Ei. Pitääkö ottaa vielä toinenkin pullo? Niin on, mitä toi avata? Saatko se tällä avattua? Ei taida toimi. Oho. Täällä olisi toi vasarakin, mutta kyllä mun mielestä kaljakorilla avaaminen on aina paljon siistimpää. No niin, nyt käydään hakemassa. Mennään tämän kanssa. Right to the yläkertaan. Heti jos kuuluu pienikin tsärähdys, niin heti aivan hulluna. Se putuaa tonne johonkin ja ampiaa sit sen viö ja vittuulevat sit. No miten sä se renkaan siihen sait? Okei. Okay. Kolme rengasta saatu pihalle. Hihi! Neljä rengasta. Jos mä pääsen tätä nyt vaan pois, niin mä jätän tän moskiittospreen tuon portaalle. Jos mun pitää joskus täällä tulla tulevaisuudessa käymään, niin on sitten hätävara.
Täällä nyt kukaan muu osaa tämmösiä. Katokas, se laittaa tuohon oven pieleen heti, niin sen sitten löytää siitä, kun sitä... Ah, toi on vissiin empty. Ei, se mitään tyhjää ole. Anna siitä vähän lisää, niin ei kiinnostele meikäläiset toiminnat. Joo, jos tosiaan Fleetarilla nyt sitten tekisi vähän savekvittiä ja katsoisi, että täällä tulisi päivä. Päivä niin sanotusti lähtisi käyntiin, niin se voisi olla ehkäpä... Hei! Hei, kuule! Hei! Et syö sitä mattoa, saatana! Ei tässä mitään turvaveita tarvitse. Tonnin lyhkänen matkakin, joten kyllähän tää nyt tästä menee. Jokaisen pitää uskaltaa näin lyhkänen matka ja ilman turvaveita. No niin! Varmaan tuohon sillan kaiteeseen sitten ja het henki pois nyt, kun ei laita turvapöytä. Niin. Ankattukaa, kun se osaa. Ei tunnu missä. Sitten mennään tänne. Katsotaan. Ei ole varmaan Kyöstin kioski enää auki. Klak, klak. No joo, mennään tuota, niin tehdään savekvitti ja muutama. Jos päästäis sitten etenemään tässä hommassa. Oho, näppis kastuu. Ei se haittaa mitään. Tässä näppäimistössä on kaiken näköisiä eritteitä, mukaan lukien kuolaa. No niin, täältä sitten Satsuman GD Masken Dalen. Ui, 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 ui. Mikäs mun pitää ne vanteet nyt sitten, tai ne renkaat nyt laittaa? Äläkää tapelko siellä, saatana. Minä en tiedä, kun siitä on nyt niin helvetin kauan, kun mä oon tätä peliä pelannut, niin vähän on sillä lailla, että tässä on muuttunut moni asia. Niin kuin justiin esimerkiksi tääkin, tää... Rengashärdelliä. Terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä? Pillu! Niin kuin muillakin, sullakin pitäisi olla, mutta tää on vähän huono tää kylä siinä mielessä. Täällä ei oikein kauheasti, se saa olla vaan mielessä täällä. Pannaan nää paskakumit sillä. Tänne näin. Sitten 10% alennus, oot sä kyllä aika sika. Katsotaanpas täältä sitten, minkämoiset kumit, eli täällä standardi katurenka 1750. Sulla ei ole nyt ihan tota rahaa tähän, että en mä sulle alennustakaan viitti enempää antaa. Jos tuut sit uudestaan, kun sulla on niinku sitä rahaa tai tilaat jotain muuta multa. Äiteekin yritti soittaa, se ei vieläkään tiedä, että mä en puhu puhelimessa silloin, kun mä pelaan. Ai vittu, saatana! Mitä sä sinne hyllyyn meinasit kiivetä? Se ei paljon auta. Siskokaan ei tiedä, jotta minä en puhu silloin puhelimessa, kun minä pelaan. Ihmeellistä porukkaa. Minä käyn hoitamassa raha-asiat kuntoon. Oi, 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 oi. Katokaas paljon, kun tuli paskahuusesta löysin. Aha. 20 tonnia on tenholla massia. 20 tonnia. Mä en yhtään tiedä, kuinka iso lasku sieltä tulee sieltä. Terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä? Pillu mielessä. No niin, nyt taas tänne. Standardi katurenkaat, en mä oikein muuta tiedä. Kauanko niissä menee? Vai vaihtoksen ei ole? Ei kai se nyt vielä vaihtanut. No niin, sitten lähdetään kotia. Mennään laittaa sinne vähän muita mahdollisia
systeemeitä paikalle, mitä pitää tehdä ja sen sellaista. Henki tulee lähtemään tälläkin reissulla. No niin, vauhtiin päästiin. Renkaat on fleetarilla, luojan kiitos at last. Otti vähän hietaan toi renkaiden haku, mutta... Mitä? Otan käsijarru pois päältä. Niin, nyt on periaatteessa hommat ihan kondiksessa ja ihan on kiva odottaa nyt sitten sitä puhelinsoittoa, että kun sitä soitetaan fleetaria ja sitten teippaseta. Koska se teippaseta soittaa, kun mä se kirjeen vein sinne. Siellä on ne kaikki rallivarusteet, tai ne siis ei nyt kaikki rallivarusteet, vaan ne, jotta mitä mä nyt tarvitten siihen, että mä voin osallistua yleensäkään ralliin. Ei, kun voikos mä osallistua vakiorenkailla? Voin. Katsastuksen? Ei, kun... Siis eihän mä tarvitse katsastukseen mitään muuta kuin nyt oikeet renkaat vain noille vanteille. Koska eikö se oo ollut joku vararengas perkelehet? Niin. Mä Mitä? Mene nyt vain sinne tielle. Mitä? Sylissäni pidän vain. Vittu! No vittu! Seuraava runo tulee Reimalta Lappeen pohjasta. Miksei tää voi vittu mennä niinku mä haluan? Jos mä haluan tätä peliä pelata, niin mä haluan tätä pelata niin, että tää toimii sillä lailla, kun mä haluan tän pelin vittu toimivan. Eikä niin, että tää menee tällä lailla aina joka saatanan kerta. Vittu tämä on raivostuttavaa! En valikoi väärää. Mä nyt vittu tästä ajanut tuhannet kerrat, saatana. Anna minulle lottovoitto. Anna minulle lottovoitto rakkauden. Elämäni saisi miljoonan arvon. Vain sinut mä syliini saisin. Irma. Sieltä oven välistä jostakin aivan helvetin. Voi saatana! Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltään Arvi. Kotipaikka Pohjanporska. Runon nimenä on... Varmaan tulee juna juste. Avaa oven. Istukko keväällä, syksyllä palveluun... Ato, kun rupes menemään! Mä muuten rupes... Laulun säkeistön. Varmahan tämä kaatuu. Vittu, mä tiedän, että... Nyt ollaan sellaisessa paikassa, että tässä ei välttämättä ihan hyvin käy, jos ei nyt saa nopeasti niin kuin, tästä lähtöjä. Keitosta rakkauden sävelmän. Okei. Sitten mennään. Tässä on vähän uhkaruhkia toiminta jäädä tuohon radalle pönöttämään, mutta... Kyllä se juna mut vielä vie. Uskokaa tai äläkää, se päivä vielä koittaa. Se ei ole vielä tähän mennessä koittanut muuta kuin sellaisia tahallisia temppuja, mutta vahinkolaukausta ei ole tullut yhtäkään, mutta kyllä mä veikkaan, että se vielä tulee. Se saattaa tulla jopa nyt. Mistäpä tuota tietää? No niin. Ole minulle. Sitten kotitiellä. Seuraavan runon meille on... Kaapo. Olevuotias, oppimaan innokas, sain nimen hauskimman... Kaapo! Vittu, se on rasittava. Oikeesti meidän likka tykkää kattoo sitä. Muutenkin mieli kaivaa oikeasti. Lykätä vittu sormi silmästä läpi. Se on niin kauheeta. Sitten varsinkin nämä, mitä niinku tupessa näkyy, nämä uudet kaapot.
minä se ääni, se kaapon ääni on vielä 100 kertaa vittu tappavampi kuin se vanha kaapos. Se on niin rasittavaa. Tuli vain tuosta runosta mieleen, kun toi sanoi, että seuraava runo on kaapon tekemä. Okei. Jesus. Juhani Paasjärveltä, nyt kuule. Paasjärven Jussi, niin... painellaan tänne kotiin. No hemma. Kaupasta vaimoni haen. Ylvääksi tunnen. Oloni... Fuck! Fuckity fuck, fuck, fuck! Meillä ei ole annettavaa. Eikä mene hienosti. ...muulle kuin itsellemme. Annammeko arvon sille, joka meille maidon tuottaa? Annammeko arvon sille... Kuka siellä nyt soittaa? ...joka meille maidon juottaa? Herran Jumala, heti puhelin soi. Mene ja juosta. Kotipizza! Meidän likakaivo olisi ihan täyntä. Anna meille arvo. Ole minulle armo. Ja sitten taas yön viimeiseen runoon. Tämän on lähettänyt nimetön henkilö. Kiitos. No joo! Mussukat. Mitäs me sitten keksittääs? Meidän pitäisi saada toi moottori tuon... Voi jumalauta. Saiskaan sen moottorin tuon, kun siinä ei ole renkaita, niin tuon työkalupakin päältä. Mutta hei, mähän menisin, että mä maalaan tuon moottoria eka. Pitää pyyhkiä nenääkin samalla. Olisikaan täällä kamat räjähtänyt tänne? On, onhan nyt toki, onhan nyt toki. Maalataan sitä vähän aluksi hopeisella, sitten punainen lohko, niin vitsi, tulee hyvän näköinen. Katokaapas, maalataan gearboxi hopeiseksi. Ottaako siihen väri? Ei. Airfilteri varmaan ottaa. Kyllä. Sitten tuo venttiilikoppahan ottaa. Oi, ottaa, ottaa. Entäs sitten, ottaako tuohon sylinterikantehen, jos siihen ei, siihen ei ota maali. Ei, kun menisin tota, maalata tuota pakosarjaa, mutta se nyt vaatii ehkä mustan maali. Sitten se, että se näyttäisi hyvältä. Sitten otan punainen maali vielä ja kokeillaan, missä täällä on punainen. Missä täällä on punainen maali. Ai niin joo, mullahan on täällä tulpat ja kaikki laittamatta. Okei, okei. Otetaan siitä nyt ensiksi vaikka tulpat. Ja mennään laittamaan niin kiinni. Niin, tähän pitää nyt eka kääntääkin. Tähän on tässä kuka sattuu ja... Näin, ja sieltä otetaan ensimmäinen Spark Blood. Siihen, että seuraava Spark Blood. Siihen, sitten seuraava Spark Blood. Tuohon ne jää sitten vimonen. Tämä olisi mun mielestä hauska ominaisuus tässä pelissä, jos pystyisi vääntämään tuon tulpan niin lujaa, että se katkesi. Katkes jengat. Se olisi mun mielestä aivan saatana hienoa. Mä ainakin vääntäisin joka kerta. Tai sitten en. No niin, pappas siitä. Se kiinni. Sitten mitäs muuta täällä oli? Niin joo, täällä oli tää remmi. Satsuma Motors. Satsuma Motorsport. Oho. Noin ikään. Remeli paikalla. Sitten ne tulpat on, ne pitää muistaa, että ne on nyt vielä kiristämättä. Siis ostiks joku vihreitä? Kuka saatana osti vihreitä? Enkä mä ostanut punaista mielestäni. Teimo on taas lyönyt väärät romut pussiin. Ei nyt kukaan tän näköistä moottoria vittu halua autohansa. Ehkä mä sitten haluan. Pystyykö ton osan maalaamaan? Ei varmastikaan. Joo, whatever. Hulkin moottori.
Pitäkää muuten juoda, ettei tää äijä lähde kirkonkylälle yhtäkkiä. Sataa yhtäkkiä taju pois kirkonkylälle. Terve! Okei. Niin joo, mä menisin sitä mottia koittaa laittaa sinne kiinni. Mutta kun mä en oikein nyt tiedä. Niin vittu, kun mä tarvitsen kuitenkin sen, jos mä koitankin laittaa tämän bensakanisterin. Koska kaljakori ei nyt toimi ainakaan. Sen mä nyt tiedän, että se ei ainakaan toimi. Jos me kokeillaan laittaa tää jerrykannu tonne alle. Kun se pitäisi saada sinne auton alle. Niin, mutta se ei mene sinne. Otetaan se tosta toi tulupan avain. Käydään laittaa se tulupa kiinni, kun vielä muistaa. Näin. Sitten vielä toi yksi tulppa. Mä en jaksaisi millään tätä moottoria ruveta tuohon oikeasti sovittaa tuohon saatanan. Se on niin paskamainen mielestä laittaa siihen. Menisikö se sillä... Mikä vittu lokasuoja putos? Ihme! Ei se kyllä tällä mene nyt, kun siellä ei ole renkaita alla. Niin se ei vittu vaan voi mennä tällä. Niinku ei tätä saa tonne auton alle niinku sillai. Joo. Tuolla se ei kulje kauhean hyvin. On mahtavaa. Eikö se vieläkään? Ei. Nyt vain pultti tuohon näkyvihin, niin tulee hyvä. Tää auto kyllä hajuaa ihan täysin, eli kun toi pultti saa tuohon näkyviin. Sinne on pakko saada oikeesti se... Mä en saa tästä tota laittaa. Hei, nyt. Katokaapas. Paannu se helvettiin siitä. Toi on tuolta aivan syntyä ja ei tuo bensakanisteri. Jerry Känny. Voi vittu. Mitenkään musta tuntuu, että tässä ei nyt välttämättä hyvin käy. Tässä hommassa, mitä tässä yritetään harrastaa, niin kauhean kovasti. No niin, jos sä nyt olisit siinä. Ei. Vittu, se pultti muuten näkyy äsken. No vittu, taas se äiteen soittaa! Saatana! Sillä on varmaan jotain vitun tärkeetä. Ei. Aivan sama. Teina kiittää, kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa tätä videoa. Mä menen nyt vittu soittaa tuolle äiteelle kysymään, että mikä sillä on ongelmana. Jatketaan tästä huomenna. Laitetaan moottori kiinni sitten vaikka tuolle moottorinostimella. Niin tehdään semmoinen tapaus. Ja toivottavasti sitten huomenissa saadaan jo... Ehkä mahdollisesti voitaisiin saada jo osiakin, ja ehkä en mä tiedä kauaksi niissä renkais menee. Mutta, teinu kiittää, kuittaa, moi!